Tiedätkö, sulla on ihan, onko sulla siellä ostoksi vai lapsi? Mä vein kierrätykseen muovia ja muuta semmoista. Ja sitten tuun ostosten kanssa takaisin kotiin. Joo, mut lapsi varten tavara on. Tai... Joo, lasta varten, niin. Joo, kyllä. Mm. Vie hänet aina päiväkotiin tälle. Joo, ihan. Sinne saa kivasti kaikki. Ja ne tykkää kovin. Kyllä. Ei ole valittanut, ei ole kovilla pakkasilla, niin ei yhtään mitään valittanut. Joo. Et sit vielä siihen aikaan, kun menee armeijaan tai kouluun, kun menee, niin haluu vielä kyytiä. Katsotaan.